Second bedroom. Ai pikku ikkuna. Näin tää kahva. Aika hauska. Niin. Tosi kiva. Niin on. Yksityiskohta. A nice detail with the window. Yeah. Small window. I didn't see it last time. Täällä on sitten kolmosmakkarin kanssa yhteinen WC. Suihkut, peruskauraa. Kivat maitolasiikkunat. Sitten ne kaakelit on kivat, kun on semmoista vähän mattaa. Joo, näin on. Cristal de alta calidad. What is that? High quality crystal. Okay.